Moi. Politiikassa vihreillä on hyviä periaatteita, mutta ongelma on se, että ne koskee vain muita, ei heitä itseään. Nimittäin viime keskiviikkona Iltalehti tiesi kertoa, että ministeri Ohisalo olisi kähmimässä ja junailemassa keskusrikospoliisin uudeksi päälliköksi henkilön, jolla ei ole minkäänlaista poliisitaustaa ja joka ei ole juristi, mutta olisi Ohisalon mieleen. No, hän on varmasti sinänsä hyvä ihminen ja hyvä henkilö. Tänään perjantaina ministeri Ohisalo kiisti tämän jutun ja sanoi, että tälle väitteelle ei ole perää, se on ennenaikainen, ja hän ihmetteli, että kokeneetkin poliitikot ovat tähän tarttuneet. No, sitä ei pitäisi ihmetellä, kun ottaa huomioon Ohisalon rekordin. Kaikki muistaa, miten hän vihreiden entisen politrukin junaili sisäministeriön kansliapäälliköksi ja äskettäin sivuutti myös hyvin työnsä hoitaneen maahanmuuttoviraston johtaja. Toivon, että nyt Ohisalo ei ole samanlaisia temppuja tekemässä, mutta sanon varmuuden vuoksi. Ministeri Ohisalo, pidä se politikoinnin pukinsorkka kaukana tästä keskusrikospoliisin johtajan nimityksestä, sillä nyt valitaan Suomeen keskeistä ihmistä kovan ja kansainvälisen rikollisuuden torjuntaan. Tämän uuden KRP:n päällikön pätevyysvaatimuksiin on laitettu perus- ja ihmisoikeusnäkökulma. No, sehän on hyvä, koska mun mielestä se, mitä keskusrikospoliisi ja poliisiviranomaiset yleensäkin tekee, on se, että ne suojelee ihmisten perusoikeuksia, henkeä, terveyttä, koskemattomuutta. Mutta se, mitä nämä punavihreät niin sanotut ihmisoikeusjuristit tarkoittaa perus- ja ihmisoikeusnäkökulmalla, niin se on se, että pitää parantaa näiden roistojen ja rosvojen, murhamiesten ja huumekauppiaiden perus- ja ihmisoikeuksia, kun niitä kuulema valtio ja poliisi erityisesti uhkaa. Tästä tulikin mieleen, että yksi maan tunnetuimmista niin sanotuista ihmisoikeusjuristista puolustaa tällä hetkellä Helsingin käräoikeudessa kuuluisassa jutussa erästä murhasta syytettyä tunnettua ammattirikollista. No, sehän on ihan okei. Mutta kunhan tässä puolustuksessa on yrittänyt kieltää, eli asettaa niin sanottuun hyödyntämiskieltoon, sellaisia vanhoja poliisin puhelinkuuntelunauhoja, jotka tosin olisi pitänyt hävittää, mutta jäi hävittämättä. Että niitä ei saisi muka käyttää, että ne muka uhkaa oikeudenmukaista oikeudenkäyntiä, jos niitä käytetään. Siis niitä puhelinkuuntelunauhoja, missä sinänsä ei ole mitään vikaa. Kun mä oon ymmärtänyt, että oikeudenmukainen oikeudenkäynti pyrkii siihen, että saadaan totuus selville, niin tämän niin sanotun ihmisoikeusjuristin mielestä ilmeisesti totuutta tukevat todisteet pitää yrittää kieltää, niiden käyttäminen pitää yrittää kieltää. Se on sitten ihan eri juttu, että joku on laiminlyönyt tehtävänsä hävittää nämä vanhentuneet poliisipuhelinkuuntelunauhat, mutta se on niin kuin eri keissi. Ja sitten se on vielä sanonut, että ei saa sellaista puhelinkuuntelujuttua hyödyntää, joka on huumejutun puhelinkuuntelussa kuultu, vaikka siinä jutussa sitten puhuttiin murhasta, tämä niin sanottu ylimääräinen tieto, se on se juridinen termi, niin niitäkään ei saisi hänen mielestään hyödyntää. Sellaista ihmisoikeusjuridiikkaa. No, onneksi Helsingin käräjäoikeus päätti, että saa hyödyntää, ja mä tiedän, että se on oikea päätös, kun mä olen itse aikanaan näitä päätöksiä eduskunnassa tekemässä ja muotoilemassa. No, tämä kuuluisa ihmisoikeusjuristi vie asian tietysti Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen saakka, ja kukaanhan ei tiedä, mitä sieltä tulee, kun muistetaan tämä tapaus, jossa Suomi sai kovan tuomion tämmöisestä valekuolleesta irakilaismiehestä. Moi!